On kulunut vuosia, joiden myötä olen oppinut, ettei tarvitse todistella mitään. Ei itselleni eikä kenellekään muullekaan. Vuosien mukana tuli myös vapaus. Vapaus olla vertailematta, olla olematta kateellinen tai riittämätön. Ja nyt tuntuu, kuin olisin vihdoin ystävä itselleni. Muistan, millaista oli kantaa pientä mörköä sisällään. Sitä, joka kuiskaili vertailun tarpeesta, siitä tunteesta, että jonkun toisen polku oli aina jotenkin kirkkaampi. Mutta vuosien myötä se ääni hiljeni. Minä en ole koskaan ollut kateellinen luonteeltani, mutta oppi tulla tasapainoon. Se on tullut hitaasti, lähes huomaamatta. Ehkä se johtuu valokuvaajan työstä. Olen nähnyt niin monta mestarillista kuvaajaa, jotka kamppailevat kateuden kanssa, pelkäsivät nuorempia tekijöitä. Mutta tiedätkö mitä? Elämässä avomielisyys voittaa aina. Nuoret eivät välitä iästäsi. Heille olet se, mitä olet juuri nyt, jos vain itse annat tilaa teidän väliselle yhteydelle. Viime aikoina pimeä vuodenaika on ollut haastava. Alakulo hiipii kuin salakavala varjo ja sohva houkuttelee pysymään paikoillaan. Mutta olen oppinut vastalääkkeen. Päätin, että ulkoilen joka päivä vähintään 45 minuuttia. Usein se on vain kävelylenkki urbaanissa maisemassa kodin lähellä, mutta sillä ei ole väliä. Kävely muuttaa mielen, jokainen askel tuo keveyttä. Se tunne, joka pysäyttää sinut eteisessä. Se katoaa heti, kun astut ulos, ja takaisin tullessa ei koskaan kaduta. Tuli itse asiassa hankittua uusi päivä kautta viikonloppureppu ja kyseessä on suomalainen, Suomessa käsin tehty nahkainen Kasperi-reppu ja heillä on tehdas Hämeenlinnassa, missä näitä valmistetaan käsin. Ja mulla ei ole ollut pitkää aikaa tällaista oikeastaan päiväreppua. Mä tein 3 vuotta sitten videon tuosta Savotta Jääkäri M-repusta, missä mä kerroin, miksi mä luovuin siitä. Sinänsä sekin hyvä reppu, mutta se ei ollut oikein mua varten. Mutta tässä on kuitenkin, musta tuntuu, että tää oli rakkautta ensisilmäyksellä tässä. Hivelee silmääkin, mutta yksi mikä tässä eniten, miksi tykästyin tästä on se, että suunnittelun lähtökohta on se, että jokainen asia on täysin korjattavissa. Eli jos tämä joskus menee rikki, niin tämän voi lähettää joko tehtaalle, Kasperille korjattavaksi tai sitten mille tahansa suutarille. Ja speksit löytyy videon kuvauskentästä, mutta vaan lyhyesti kerron, että täällä on tällaista, onko tämä nyt satulanahkaa, tämmöistä kovempaa selässä ja pohjassa, eli se pitää tämän ryhdin, tämä pysyy lattiallakin pystyssä, mutta muuten on sitten tämä yläosa on tällainen rullattava fold top, eli käytännössä tätä pystyy sitten vähän sen tavaran määrän mukaan säätämään, eli tämän pystyy myös ylipakkaamaan, tuolla on semmoinen ekstra remmi, ja sitten löytyy myöskin läppäritasku, mä käytän tätä myöskin ihan normaali arjessa, mutta kuitenkin. Jos kiinnostuit suomalaisesta käsityöstä, niin käypä katsoa videon kuvauskentästä lisätietoja. Ja sen verran sanon vielä, että tällaista elinikäistä retkikumppania ei osteta kuin sikasäkissä. Eli Kasperilla on käytännössä sellainen vuokrauspalvelu, että sä voit testata tätä reppua, jos et sä ole ihan varma. Ja sitten jos sä sitten päädyt hankkimaan sen, niin se
vuokrahinta siitä repusta hyvitetään sitten siitä lopullisesta tai itse repun hinnasta, mutta se siitä. Käypä kattoo videon kuvauskentästä lisätietoja. Suuremmat seikkailut kaukana erämaassa ovat opettaneet jotain tärkeää. Olen alkanut nähdä lyhyet retket uudessa valossa. Lyhyt kävely rannalla, hengähdyshetki kodin lähellä. Se on seikkailua sekin. Seikkailu alkaa siitä, kun vedät kengät jalkaan ja avaat oven. Parempi mennä kuin jäädä. Ulkoilu ei ole pelkkää liikettä, se on myös hiljaisuutta, jossa ajatukset löytävät uusia reittejä. Kävelyn aikana mieli tuntuu kirkastuvan kuin aaltojen huuhtoma ranta. Ideat, jotka olivat jumissa, saavat tilaa virrata. Ulkona askeleiden tahdissa huomaan työstäväni jotain syvempää, joskus uusia ideoita, joskus vastauksia kysymyksiin, jotka aiemmin tuntuivat liian suurilta ratkaistavaksi. Ja silloin kun maailma tuntuu raskaalta, löydän inspiraation usein muista. Podcastit ovat tulleet osaksi arkeani kuin ystäviä, jotka jakavat tarinoitaan ja viisauttaan matkalla. Jokainen sana on kuin kivi, jonka heitän ajatusteni virtaan. Ne luovat renkaita, avaavat uusia polkuja. Mutta luonnossa en koskaan kulje luurit päässä. Haluan kuulla, mitä luonnolla on minulle kerrottavaa. Ulkoilu muistuttaa, että liike luo aina muutosta, ei vain kehossa, vaan myös mielessä. Jokainen askel tuo mukanaan uuden mahdollisuuden nähdä asioita toisin, tuntea syvemmin ja ymmärtää paremmin. Jokainen retki, olipa se suuri tai pieni, on kutsu elämään. Kutsu huomata, hengittää, olla tässä ja nyt. Tässä on rauha, jota en vaihtaisi mihinkään.